Monster recordar, mutta nyt minä menen vettä. You want to play? Let's play. Kekko! Missä? B. Vittu mä ehtin ostaa sieltä. Ai vittu, Kekko, ota mun oppi. Okei. Okay. Mä tapoin sen Chamber oli ulti. Se oli Viper, joka heitsi ottais mua. Mä en olisi muutenkaan siellä, vaikka mä olisin ostanut siellä. Mä säästin vaan tonni. Pitu Manes, vaka. Mitä? Mikä se nii? Ai Big Mama. Joku Manes, vaka. Osu mut sen läpi. 150. Molemmat B-spawni. Lähti varmaan... Oi vittu, silloin oppi siellä Cypherilla. Kyllä. Kuka miinus 101? Varmaan Viperi miinus 101. No. Okei, okay, me ei mennä tästä. Ja nyt sä tuut tänne. Ja sä teet wallin. Meille. Tähän, tätä linjaa. Kiitos. Sä et voi tehdä sitä sieltä, sun tietysti tulla tänne. Okei. Okay. Aika hyvä. Ja laita ne. No! Mä en sun ykkösenä. Sen takia se kantaa saa, että mä laittaa F-ään. Ui saakin. Se oli oppi. Mulla on tosi hieno skini, mä en halua lopua tästä. Ei haittaa, mulla on paljon rahaa. Skini on tärkeämpi. Kyllä. Totta kai. Raha saa pankista. Skiniä ei saa. Important. Raha saa myöskin rahaa tehtaalta. Raha saa myöskin myymällä kakkaa. Ok, Arus, ok. Sä pelaat semmoista kakkapeliä. Eihän pelaa. Se on limakakka, se on eri kuin kakka. No, kakka. B. Vittu. Big Mama kuollu. Who's next? Big Mama. Tää on niin hidas. Ei teleportanut tänne. Eiku siis. Sitten mä menen takaa. Joru tappoi nyt sen ultilla. Okei, okay, Chamber on tossa. Down, B. Joru on... Joru oli nestis. One enemy remaining. Joru tappoi mut just nestis. Joru on kyllä nyt B. Tää on... Jaa, Mogus kuuli sen. Se on se näki, kun mä kuolin. Last player standing. Oho, sä et juoksi alle. Joo, oli varmaan teleportti. Spike planted. Teleportti sen taakse, mitä ei kuuntele. Tai se oli feikki teleportti, mutta näköisesti ei. Se oli feikki teleportti. Se oli roll. Well played, man. Se ei kääntynyt, se vaan niinku luotti siihen. Se
Sehän oli se. I don't care. Jep. I'm out yoruin the yoru. Mille ku kaks flashii? Hieno skimi. Tuva tähän ruusu, se on otettava tuon puolen. Tai se on jompikumpi puolen, mä heitän tästä tän puukon. Niin me nähdään. Onko se joku? Eikö tää? Seis on joku. Joo, ne on kaikki mies spawnin puolella. No ei oo, täällä on ainakin kaksi täällä. Welcome to my world. Spike planted. Mulla oli Vandal. Who's next? Voi vittu! Defuse. One enemy remaining. Voitko suojaa? Se tulee. Voitko suojaa? Mikä toi se ulti? Se meni vähän väärään kohtaan. I'm hiding here. Tässä on skin, jos haluat ruudu. Elder Flame. Mä voin katsoa tän halssin tällä kertaa. Se on sellainen olo, että me hävitään, vaikka me johdetaan 6-1. No mullakin. Tää ei tunnu yhtään, että ois 6-1. Ei niin. Tää tuntuu sitä jotain 4-3. Tai 3-4. No niin. Tähän voi laittaa orbin. Tähän ei laita orbin. Mikä se näistä? Onks tää kuu? Kuu. Joo. Tohon keskelle. Tuo on ihan seinän vieressä. Niin. No johonkin siihen. Vaikka se. Okay. Bee? No tää ei nyt ihan ollu se, mitä mä ajattelin, mut... B3. Oh my god. Last player standing. Oho. 141 chamber. Miten toi muka osunut? Juoksi liian kovaa. Spike planted. Tuu. Plänttäs alle. Plänttäs vai? Totta. Ei, kyllä se on B. Neljähän on plänttäs. Mä en tajunnut, että se oli... Kunkin mietti plänttäs. Nyt oli hassu, että sä et kuullu sitä. Tai siis kuullu sitä tikitystä. Sä liikut samaan aikaan sen tikitystä. Joo. Classic. Hei! Minulla on paljon rahaa. I have no money. Pitäisikö mun ostaa? Ei mun riitä. Mitä se on? 700? Vaatii, että riittää kahteen aseeseen ja täyssieli. Mä en katso sen long. Long on vieläkin hiljainen. Okei, hitisti tuli kans. Taasko mä oon yksi? Voi saatana. Hyvää työtä. Ei mä en lataa, kun tää oppi joutuu aina vittu saatana, kun ottaa sen esillä. Kaivaa se jostain vittu syvältä. Jep. Niinku se on bolt action.
Miten se ottaa sen vittu panoksen sieltä pois? Sen jälkeen, kun se on ladannut sen sinne. Niin, se ottaa sen, niin kuin, siinä menee kauemmin, että sä otat sen irti. Ja sit sä vielä laitat sen takas siihen lippaaseen. Ja mä oletan, että tässä on vielä lipas. Laittaa saa sen taskun, niin pitää tyhjentää turvallisuussyistä. Niin, siinä ei ole mitään niinku... mikä se on? Vittu, mikä se nyt on? Safety. Ahaa, mä flashasin itteni. Nice. Äänenkaan B, koska mä olisin kuullut jonkun jo. Mä vai. Reina on tuolla hoksessa. Joru vaan juoksi tuolla sivuttaen. Ja sit se ampui juoksusta joku vitu 100 metrin päästä ykkösen päähän. Nice. Päältä. Viperi. Spawnis. Ne juoksee alle. I know exactly where you are. And now they know exactly where you are. Nyt ne tietää mistä. Viperi tulee tästä. Ja mä häviin sille. Se tuli helvetin orja. 100-0. Nyt tää on... Nyt tää on 6-4. Ai! Ai karampaa! Jyrkemen time. Nää on toka vika kierros, et jos me halutaan, et meillä is... Mä luotan sen, että me voitetaan, niin sit me riittää rahat ostoon. Mulle ei oo. Let's get this done. Vittu se teleporttas pois, mikä perse. Oho. Sit Keko menee jutkeelle kurkkaile. Tapas sen. Oos teleporttas näkaus. Flap mo pommi. Sain yhden vielä siihen päälle. Let's push them. Koska miksei? Eiku siis. Hyvä ruusu. Spike down B. Eli molemmat oli spawnin suunnassa. Saattaa ruusu tossa sun takaa. Mm. Joku on midis. Molemmat midis. Ei oo molemmat. Ei, nyt se näki. Älä enää. Vähän liian myöhään. Olisit ladannut heti tai lailata ollenkaan. Tai olisit voinut ottaa sen vandalin sit, minkä sä tapoit sit Cypherin. Niin oli vielä skinny. Olisit luullut, että sä olisit halunnut se. I'm supposed to heal you guys. No ja hiili oikein tullu. Joo. Sulla on kaa stressi. Joo. Mulla se kerran stressana. Joo, te voitte se. You want to play? Let's play. Hoitaja lakko. Todellakin. Mikä videos mun lähti pois? Päässyt tänne. Mä otan sen opin pois. No vittu, en ota enää. Oli kuollu jo. Last player standing. Your duty is not over. Last player standing. Mitä vittu menossa on? Okei, 80 vai... Sä yltäsit. The hunt begins. Spike planted. Sillä on oppi ultin kanssa. Eikö sä ois toi poraa seinän läpi?
Sillä oli oppi. Sillä ei ollut mitään line-upia. Noin. Ootteks se nyt tyytyväisiä? Nyt tää on vähän tasaisempi. Viis putkee. Nyt tää tuntuu siltä miltä tää on tuntunutkin. Tai nyt tää on sitä miltä tää on tuntunutkin. Tänne me halutaan seinä. Tässä on erilaisia seiniä. Esimerkiksi joko tälleen. Tai sit oota. Tai sit. Niinku tän wallin suuntaisesti. Mikä tässä on? Tai sitten menee tänne vähän kauemmas. Yksi cypher on siinä. Vittu, se meni kyykkyyn, se kakkakikkare. Cypher ja shorti. Mitä vittu, miksi kukaan tää mun kanssa saitilla? Ah, se cypheri kuoli. Ei enää mitään. Teurastakaa se! Tää mäppi, missä pitää pidä vaan. Fast Bloods. Musti Phantomi. Mä en kuole. Mä yritän flashia. No, mä en tiedä minne sinne pitää heittää tää puukko. Varmaan tonne, missä se ovi on. On. Ei ketään, ei osunut ainakaan ketään, mutta täällä on selkeästi joku. No voi vittu tossa, heti menetin se fantami. Ota se mun fantam vaikka. No jee bro, sä et kato yhtään ympärille. Mulla oli Phantom, tai sit sillä Jorulla oli Phantom. Mä yritin mennä hakees. Oh, ai. Last player standing. Voi ihan kikkeli. Ryhti. Pikku pingin ja suu. No, mitäköhän me tehdään nyt tää roundi? Paitsi meidän Reina vissiin tekee acein. Jep. Hyvä. Tapana 6 kertaa. Nice. No niin. Voit reissä yhden, niin oli siis... Sitten tapasin uudestaan. Revive me, Jet! Okei, okay. Cypher on tossa oikealla puolella. Se on fake. Menee liian suoraan. Siinä oli 1 kautta 6. This is crazy, this is crazy. Enemy spotted B. Reloading.
Niin oli kaksi. 30 seconds left. Reloading. Pommi. Joo, milissä yks. One enemy remaining. Joo, keko vetää oikeesti. Oh, drop. No charges. No deploy. Hei. Se on Vandal. Se tulee siitä midistä. Se tulee siitä midistä. Ei, liiku. Juoksee. Mistä päin? Okei. Thriftiin. Thriftiin perään. Meidän piti näyttää sille, että mekin osataan. Haluatko joku fantomi? Minä! Oikeasti pelissä on vaan parempi mitä köyhempi on. Sen takia mä käytän tätä. Mä oon Sheriff Marshall. Ai oikeassa elämässä, sanoinko niin? No toivon. Nyt sen takia tää peli on ilmanen. Tää wall. Silleen se menee... Kill all your opponents. Tähän. Tähän mulla on yhteen oppirahat. Saaks B tapettu? Ai saatana. Te vittu kosti heti. Ja orinchi. Last player stand. Hän on sunnut. Siinä oli sellainen ongelma. Voi. Voi vittu. It's okay. Mä voin nyt ulttaa meille. Mä oltin tän kahdelt hienolla pikillä. Oh, mua pistit tänään hyttynen päähän silleen, että sä kutit koko maastoreissu ja nyt siihen sattuu. Mm. Ihan vitusti hyttysi. Kuti. Kuti. Eihän vitusti paarmaa. Ei hyttynä. Paarmaa. Mä tapoin varmaan 50 paarmaa. Amogus on afki. Paarma Hitler. Kyllä, todellakin on. Chamberi on nestes. Joo, mä voin kattoo sen midi sulle. Ellei se tuu mun takaa. Tässä yks. Missi? Kyfer. Enemy removed. I know exactly where you are. Meidän spawnista tulee elbowin. Ei, fuck. Who's next? Enemy spotted B. Enemy spotted B. Last player standing. No, se oli mun oppi viime raudun. Oh, fuck. Ne johtaa ensimmäistä kertaa. Ne ties, missä mä oon. Joo. Sä ois voinut myöskin ressa äsken, mut mä ajattelin, et meille ei riitä. Tai siis, no aika oli niitten puolella, ei kun meidän puolella totta. Minne meidän chat lähti saatana? Ei, olihan se äskenkin takasi. Ei tullu, eikä, oliko muka? Oli mun mielestä. Ei, mun mielestä. Äsken mä sain, että se oli afki. Nyt se lähti liikkeelle. Tohon kohtaa laittaa tästä sen molin, ei sen, mut tästä, missä mä seison, niin tohon ylös, tohon, laittaa sen seen. Joo, seen.
No, se on varmaan sulla eri kuin... Ah, no sit se clearaa niinku tän. Oi! Kaks clear. Reina tulee takapäin. Spike down A. I did have an Vendel. I have the spike. Fight pitäis olla clear. No ei kyllä ole. Täällä on Viper. No ei oo siteilla. Onha. No ei oo enää. Mun sitä just. Cypher vai Viper? Viper. Aa, no Cypher oli tuolla. Se on tulee sit. Oho. Klemata mun Marshallin takas. Gun here. On kolme sniperia. Semmosia snipuskoja. Ja ei, mä en tiedä mikä on snipuska, mut semmos... Sapuska. Snipuska. Mulla on nälkä. Tuo oli mennyt yks pelä Apolla. Siellä oli niin pitkä jono, et mä en tiedä. Sit sä luovut. Mulla vähän... Sit mulla vähän harvoin. Voi vittu Viperi. Eiku siis Cypheri. Mä varmaan toi osu mun. Mä olin seinän takana. Jees. Naa, pingi. Tulee takaa. Just sieltä ruusu. Mistä? Elbow. Ai. Juoksee kaikki peille. What the fuck are you doing? Sua tuli siihen. Ai saakeli, kuka näin takaa tuli? Ei tullu. Mä katsoin ihan sika pitkää taakse, ei tullu ketään. Ja sen, sit se oppas, mut se saakeli. Oh, mä tapoin kolme. Hyvää työtä. Voidaan mä meikää. Mä oon ehkä sanotaan spikki mua. No fine. Joku siirste. Mä en oo mennä. Enkä minä. Mä oon just saanut ustaakohan tänne uskaltaakohan tänne kurkkaa. Tästä yksi jorkkaa. Ah, siellä on kaksi ainakin. Onko aletaan pois? Joo, minkä? I'm a rat. Mut sulla on spike. Mut mä menkin sitä alle. Okay. Ja vittu valli tossa menee. Rotan kolo. Ehkä mä sniikkailen niitten takana. Vittu. Me siirrytään ne sopinkaan. Player standing. Aha. Spike down. Mä tiesin, että se on siinä, mut... Tuo tuo joru. Tule joru. 30 seconds left. Ei se tuu sen opinkaan. Kykki jossain. Mä kuulen sen. Käsi. Se peukalo on outo. Älä mun keskittyä siihen se peukaloon. Mä näin sen sinisen peukalon, nyt se häiritsee muakin. Voitko tulla joru? Tapa mut tai... Tuu tapetuks. Täällä oli kaksi niitä. Pikku! What will it be this time? Have any patterns emerged yet?
Joo, minusta olette oikeassa. Me hävitään tämä. Me on vitusti rahaa ja meillä ei ole mitään. Me otetaan ottaa eko. Okay. Pidistä. Niitä kahta oppii vastaan. Okay. Ota pois sen. Pitu beitter. Ruusu ulttaa siihen. Eiku itse asiassa. Eiku joo, ulttaa siihen vaan. Mitä vitussa se oli noin nopee? Se hyppäs viel. Voin opettaa sulle kivan ultin tähän. Kekke. Saatana! Match point. Me sanen laittoi tuutuksiin päälle. But probably best to play as a team. So what's the plan? Mut hän lait siellä. Niillä on täydet rahat melkein. Käy yksin hakemaan nää kaikki. Okay. Go for it. Tuo voit vaan chillas jo. Joo. Deal. Reina, Viperi all. Alkaa suunnitelma uusiks. Eiköhän joku kohta sitä. Joo, täältä tulee, täältä B suunnasta. Jep. The hunt begins. Papas se. No vittu, en mä osu siihen. Kiitos. Okei, okay, mennään B:lle. 30 seconds left. Tää B on sit kahet askeleet. Let's go. Vähän taas keleet sit varmaan joudua chamber. Vittu mä dinkkasin sitä, mutta on vitun phantom. Niin, oikeesti phantom on pas. Ai! Älkää kurkkailko, niillä on kaks oppii. Mä turitin mennä piiloon. Voitko tulla tänne siteille nyt, kun täällä ne on? Onks se haitille molemmat? No, täällä ne on. Joku tulee midist. Tai nestin suunnasta. Last player standing. En tiedä. Defenders win. Kikkihiiri. Pysyy siellä fucking seinän takana. Pihan. Varmaan se chamber ei kuollut. Se ei ihan kuollut. Okei. Okay. Nää. Läpi yörille.